Hyvää päivää täällä Anton. Ja tänään me tehdään taas. Tässä smoothieita tehdään taas tänään. Smoothie. Jee. Yeah. Siellä meni jogurtit sinne. Seuraavat aineosat. Meillä mandariinit. Tää tolme. Sitten tämän karveessoppaa. Vähän maitoa. Sitten vähän appelsiinimehua. Sitten laitetaan tää tänne. Näin. Mä kaikki ne hyvin kiinni. Ja ei kun blendaamaan. Näin sen, että on valmista. Hyvä. Sitten odotetaan vaan siinä hetki. No niin, nyt ollaan palattu meidän studiolla. Palattu meidän smoothien pariin. Sitten mennään vaan juodaan. Ainakin haju on hyvä. No niin. Hyvä makuinen on. Tässä tuli aina hyvä velipalaa. Gracias.
Näin. Oli hyvä jälkiruokaa. Lämmin. Eli lämmin. No niin. Kiitos paljon, kun katsoitte videoni. Muistakaa painaa piukkua. Ja muistakaa kommentoida sinne alas. Ja muistakaa tilata kanava. Seuraava spesiaali. Video tulee, kun mulla 100 tilaajaa. Ja kiitos ja hei.